4, oikee eri plus 3, vasen helppo pomppi 6, vasen helppo 4, lyhyt oikee eri plus ja vasen 1. Oikee K 6, vasen K ja oikee 4, lyhyt oikee eri plus 100, vasen eri plus 2, pirun pitkä oikee eri, kirraa, 170, lyhyt oikee 3, pitkä vasen helppo ja lyhyt oikee eri plus 2, vasen eri miinus ja lyhyt oikee 4, oikealle 4, vasen helppo 120, oikee täys miinus 170, lyhyt vasen eri plus 400, tosi lyhyt, siis päästä tosi lyhyt vasen eri plus siis 6, vasen eri pidä pomppu ja lyhyt oikee helppo 300, vasen nopea plus risteys, voi olla vähän reikiä jarru 5, vasen täys miinus 7, lyhyt vasen täys 100, vasen helppo loiva alku 250, oikee täys miinus 400, vasen täys miinus 7, pitkä oikee helppo plus kirraa vähän 6, vasen ja oikee täys miinus ja lyhyt vasen ja oikee eri plus pidä 3, vasen helppo siis soraa 100, oikee helppo ja lyhyt vasen 8, nyppy vasen helppo 3, huomio oikee eri plus lyhyt 6, nyppy oikee K 8, oikee K ahne 4, vasen eri miinus ja lyhyt oikee yli 4, pitkä oikee täys miinus 170, lyhyt oikee 2, tosi lyhyt vasen helppo 130, lyhyt vasen täys miinus yli 100, oikee täys miinus yli 120, oikee täys 250, liukas jarru, lyhyt oikee eri plus ja pitkä vasen eri plus pikkusumppu 120, vasen eri plus yli 120, oikee eri plus 200, vasen ja oikee täys 130, risteys oikee nopea plus ahne 4, vasen hidas ja oikee eri 150, lyhyt vasen 3, lyhyt oikee ja lyhyt vasen eri ja oikee helppo ja vasen täys 150, oikee täys lopussa yli 8, lyhyt vasen ja nippy oikee laita 4, piilosta vasen helppo 100, oikee 2, lyhyt vasen eri plus ja oikee helppo 3, pitkä vasen eri plus pidä ja oikee eri, siis oikee eri 6, pitkä oikee eri plus 3, lyhyt vasen helppo siis 250. Luistaa kytkin. Mihin luistaa?
se vuotaa sinne sitä öljyä. Sama aika kuin ekalla kerralla.